Eli sinne laitetaan pikkuhiljaa Forslundin kenttää Askiin kokeilemaan Suni. Ja sitten pelataan Heinosen ja siinä on Sunin paikka, mutta niin on myös Ahopellon torjunta. Jokerille ensimmäinen erittäin hyvä maalipaikka ja paine jatkuu, pyöritys jatkuu. Siitä lähtee veto viivasta ja nyt puupottaa Ahopelto, mutta nappaa kiekko sitten ilmasta kiinni ja tällä tavalla peli pysyy 0-0 hyvän torjunnan jälkeen. Pelattu on 2-0-5 ja kyllähän on erilaista sähköä. Ja kyllä on erilainen tunnelma tällä miehityksellä kiekkopojat ensimmäistä kertaa ylivoimalle kiekko Liirille. Jättö varmaankin Janoselle kyllä vain. Janhonen vetää heti. Ja siinä on paikka. Ja onko siinä maali? Kyllä on. Jani Taskula käy pistämässä ensimmäisen kerran kiekon verkkoon, kun pelattu on 4:26. Peli 1-0 kotijoukkueelle. Siinä menee 6 sekuntia. 6 sekuntia, että kiekkopojat tämän kiekon toimittaa lopulta verkkoon. Se ei ole kaunis. Suni Kangasniemi Forslund. Kiekkopojille nähtävästi tästä aloitusvoitto. Ja näin kiekko on syvä. Tumanov ottaa Ukosta vauhdin pois. Ja Lohisalo. Ja Lohisalo! Mitä sinä teet? Ja tuleeko sieltä sitten seuraava Pyyrio? Ei tule. Ei tule. Kyllä se vaan sieltä Vehviläinen jollain ilveellä kaivaa tuon kiekon. Räpylä ottaa siitä todella tärkeän torjunnan. Mutta samaan aikaan Okko Kangasniemi lähtee sitten rangaistusaitioon huitomisesta. Vaihtoaition puolelle Henri Tius Tumanovassa. Forslund ja sitten Vainikainen purkamassa rangaistusta. Siitä sitten paikka. Veto lähtee ja veto menee myös maaliin. Lohisalo pistää ylivoimalla tämän pelin 2-0. Nyt vastaavasti rangaistusta ehtii menemään 43 sekuntia. Ja kotijoukkue siirtyy todella 2-0 johtoon ja ylivoima se tuntuu tänään toimivan. Asia, minkä kanssa kiekkopojat taisteli oikeastaan heti joulun loppupuolelta tähän päivään saakka, niin nyt löytyy sitten ja onpa. Janhonen. Saako nostettua kiekon niin, että se siihen oma pelaaja pääsee? Virtanen polkee nyt sitten Elorinteen ohi ja Virtanen ja jättää siihen, mutta sen jälkeen laukaus ohi. Se nyt ei onnistu pistää oman metelinsä päälle. Tässä vielä tuo Virtanen kyllä vie Elorinteen ja sitten vielä upea syöttö. Mutta nyt onko niin, että Hartikainen vetää tuon vaan tuosta paikasta ohi? Sivuverkko. Ja kiekko pois alueelta. Lohisalo kiertää Rantakarin, on yksin läpi. Ja sittenkö seuraava ei ole. Kyllä nyt taas jälleen kerran Vehviläinen nappaa niin maukkaan pidemmän korre, että tämä on pakko tehdä hyvää kaikilla puolilla henkisestä tasapainosta. Ja pitää kyllä kiekkoa todella hyvin, suojaa todella mainiosti Hartikainen. Ja toiselle puolelle löytyy tilaa. Ja voi taivas, minkä sorrinnan ottaa Vehviläinen. Tämä kun nähdään vielä uudemman kerran, niin sitä voidaan katsoa 2-3 kertaakin tilanteita. Tässä vielä tämä Hartikaisen levitys ja sieltä sitten laukaus. Ja oliko siellä Lauri Heino vetämässä? Heinolla jo 2 hyvää maalipaikkaa. Ja nyt tästä kun saadaan nähdä vielä yläpuolen kamerakuvaa, niin nähdään, että millä tavalla kyllä sinne vaan Vehviläinen ehtii. Inhala. Lohisalo. Saako kiekon itselleen? Ei saa. Mutta sitten tulee karmaiseva nukahdus ja jälleen ottaa aloitusvoitto Jokereille. Kiekkoa maalille. Ahopelto torjuu kilvellä kiekon kulmaan. Janhonen kohti Hartikas, mutta ja sitten on paikka, ja sitten on veto, ja sitten on aivan käsittämättömän tärkeä torjunta. Ahopelto ottaa nyt sitä game saveria ja tämän jälkeen tunteet kuumenee. Ja sitten Leskinen, sitten taitaa Leskinen hoitaa itselleen ainakin itselleen tästä kakkua. Katsotaan nyt sitten, että siis rangaistusta, ja katsotaan nyt sitten, että mitenkä sitten Janhosen kohdalla. Ja mitä tulee, tätä pitää nyt vähän aikaa odotella. Tässä on kuitenkin tämä Kangasniemen veto ja sitten on myös Ahopellon. Ja sitten vaikea jättö ja siitä taas Jokereiden vasta hyökkäys. Kiekossa Henriksson. Inhala hoitaa nyt sitten oman huonon jätön puolustamalla pois. Ja sitten on Sunin paikka ja Suni pistää tämän pelin nyt sitten lukemiin 2-1.
Siinä tapahtuu nyt kiekkopoikien puolustukseen nukahdus ja tämä menee ottaa huomioon minkälaisia koppeja Ahopelto on tähän otteluun torjunut, niin tuo menee kyllä hieman helposti. Mikkola. Ja sitten kolisee kentällä. Sakke Vallius puristaa päättään, kova taklaus, se lähtee vaihtoon siitä Kangasniemi. Ja Kangasniemi pistää 2-2. Kangasniemi pistää 2-2. Ja tuosta tietenkin Valliuksen taklaustilanteesta on varmasti jonkinlaista porua, mutta peli on joka tapauksessa tasan. Kun 6.25 on kolmatta erää jäljellä. Nyt se Kangasniemen viuhka puhuu. Ja peli tasoihin. Janhonen aloitukseen. Kangasniemi. Ja siitä tulee nyt sitten 3-2 ja nyt sitten maksaa kiekkopoikien puolustus tosi kovaa hintaa siitä, että nukahdus tapahtuu. Ja kuka sen pistää sinne verkon perälle? Se on Aleksi Mustonen, joka pistää ottelun 3-2, kun 5.36 on pelaamatta kolmatta erää. Taskula. Janhonen. Ja sitten on tämä peli kyllä todella paljon vaikeampi. Henriksson pistää pelin 4-2. 2.30 on peliä jäljellä. Ja siitä viimeinen aloitus. Ja vierasjoukkueen Helsingin Jokerit kolmannen erän upealla maalisikermällä lopulta vie tämän pelin lukemin 4-2.